Viime aikoina tuossa meidän C3-sitikassa on ruvennut esiintymään semmoista aika mittavaa öljynkulutusta. Vaikuttaa, että se ei niinku sitä polta, mutta että öljylammikoista päätellen sitä jonkun verran kuitenkin tulee ulos jostakin. Sen verran on jo navakkaa tuo öljynkulutus, että sille asialle pitää ruveta pikkuhiljaa niinku tekemään jotakin. Moottoria tutkailin tuossa valossa kerrankin ja huomasin, että sehän nyt on ihan öljyssä joka puolelta, ihan ympäriinsä. Tuolta yläkerrasta. Se nyt ei oikeastaan voi mistään muulta tulla kuin venttiilikoppien tiivisteistä läpi. Niin rupesin tuosta sitten tillailleen tiivisteitä siihen Aero Motorsilta. Aero Motors on ollut semmoinen ihan hyvä toimittaja viime aikoina. Sieltä valitaan oikea sitikka ja vuosimallia. Moottorihan on tuo TU 5JP4 109 heppaa 1,6 tässä tapauksessa. Ja sieltä nappasin moottoriosat ja tiivisteet siitä. Ja venttiilikopan tiiviste on kyseessä. Siellähän on tuolla ihan noita pelkkiä tiivisteitä, noita kumilerpukoita. Ja sitten näissä moottoreissa on semmoinen ihmeellinen muovilärpäke, jonka ympärillä tuo tiiviste on. Ja täältä nyt sai näitä lärpäkkeitä kokonaisena. Ja 16-venttiilinen konekku, niin niitähän on 2 noita läpyrää pisti 2 tillaukseen. A few moments later. Ja vähän aikaa siinä tietenkin menee, kun ne tulee. Ja sitten ruvetaankin jo asennusmasennushommiin. Hommahan aloitetaan sillä, että otetaan tuosta moottorin päältä tuo muovikansi pois. Päästään käsiksi kaikkiin kiinnityspultteihin. Siellä näkyy sytytyspuola tuo puolakansi. Ja se on tuo monttukin on ihan täynnä öljyä, että se vuotaa joka puolelta nuo tiivisteet. Sittenpä siinä ei muuta kuin nuo huohotin letkut irti, ne on tuommoisella ihmeellisellä pikaliittimellä, johon on joku oma puristinkin, mutta ne nyt lähtee, kun painaa tuon lirpakkeen tuonne sisään ja nykäisee. Sitten suurimmilla rattorin korjausvehkeillä rupesi irrottelemaan noita pultteja tuosta venttiilikopasta. Venttiilikopathan on nykypäivän autossa muovia ja ne saattaa vähän niinku murtuillakin ne muovit sieltä, ja siksi senkin takia tilasin sitten nelipaareekkin siihen, että se ei se pelkkä tiiviste. Ei vihtinyt etukäteen aukaista ja katsoa, että mikä siellä on. Oliko ne nyt 10 kappale ne lärpykät. Ja niihin lärpykköihin kuuluu ne tiivisteet, että jos sieltä nyt tilaa, niin ei tarvi erikseen ottaa sitä tiivistettä siihen. Se kuuluu tuohon, ainakin tuohon L-ringin osassa se on siellä paikallaan. Tämä etumainen koppahan on kohtuullisen helppo irrottaa. Siinä ei ole juurikaan mitään ylimääräistä tingentangelia eessä. Tuo takeempi koppa on pikkusen haastavampi. Mutta ei paljon. Tämä on aika simppeli juttu. Pultit on pois. Ja sitten tuo ensimmäinen koppa lähtee irti. Ja siellä on sitten tämmönen lärppä tuolla venttiilikopassa. Purkaantuu 2 osaan. Päällimmäistä koppaa ei tarvitse vaihtaa, mutta tämä nyt on tämä, joka on mulla kädessä tuossa, niin on se osa, minkä tilasin ja tuossa hiplasin juuri tuota tiivistettä. Tässä nyt sitten vähän kahtellaan nokka-akselia, että no onpa siellä nokka-akseli ja sitten tietenkin pitää puunata noita tiivistepintoja, että siellä nyt ei mitään isompaa oravaa kamia ole välissä eikä kiviä ja hiekkaa. Nämähän on. Se nyt oli aika puhtaat. Tuommoisessa pahvilataassa on kiinni tämä lärpäke. Ja siinä on sitten tuo tiiviste ympärillä valmiiksi paikallaan. Sitä ei tarvitse siihen ruveta värkkäämään. Ja siinä on tuo uusi ja vanha. Samanlaiset. Tuo vanhan tiiviste oli älyttömän kovaa ja uuden tiiviste oli älyttömän pehviä. Tuo vanhahan nyt ei ole tiivistänyt enää juuri mitään, ja sen näki tuosta öljynkulutuksesta, että öljynkulutus oli aika runsasta. Sehän menee nuo tulupan kolokki sitten täyteen öljyä, kun tuluppaa vaihtaa ja
nykäisee sieltä tuluvan pois, niin sehän on täynnä. Se menee se öljy sitten sinne pyttyyn. Tuossa nyt painellaan tuo lipare kiinni tuonne venttiilikoppaan. Aika suoraviivainen homma siinä nyt ei ole. Ei tarvitse edes työkaluja tuossa, kun se painellaan tuonne. Siinä ei tuossa kannessa, siinä ei semmoista varsinaista paikkaa tuolle tiivistelle. Siinä ei ole mitään urraa, se on ihan tasopinta, johon tuo vaan niinku tiivistyy sitten, kun se kiristetään tuo venttiilikoppa tuohon päälle. Ja nämä pultit kannattaa tosiaankin laittaa sitten tuollain sormin pyörittää huolella tuonne alakuun, että ne ei lähde väärälle kiertelle. Varsinkaan jos hurrauttaa tuommoisella pulttipyssyllä, niin sitten, tai kiinni päin kannattaa muutenkin laittaa varovasti, että ei tuu sitten liian tiukalle. En tiedä mikä on se tarvittama momentti tuohon, varmaan jotakin 10-20 newtonin luokkaa, mutta mulla nyt ei sattunut olleen momenttiaumata niin pikkusta, se oli jonkun toisen housujen taskussa, niin laitoin sitten tuolla lailla ihan vanhan kanssa hanska momentilla. Hyvin varovasti, ei kannata kiristää liikaa. Varsin arkoja tuommoiset, varsinkin nämä muovilärpykät, mitä nyt. Ja yleensäkään, niin kuin vanhoissakaan autossa, niin, tai missään vehkeessä, niin venttiilikoppaa ei kannata kiristää liian tiukkaa. Yleensä ne vuotaa just sen takia, että ne on veetty liian tiukkaa ja koppa on kierrossa ja sitten siellä on se mahdollinen korkkitiiviste ihan liituussa. Sitten tuo taaempi koppa on pikkusen niin kuin haastavampi, sinne ei. Siinä oli muistaakseni joku sähköliitin tuossa keskimmäisen rintapellin puoleisen pultin kohdalla, että se piti irrottaa. Taisi olla tuossa kohtaa. No se on varmaan otettu jo. Ei tuossa näin. Joo, kyllä, siitä piti ottaa se yksi sähköliiti irti. Ihan perustyökalluilla selviää. 10 millin kannalla on nämä pultit kiinni ja oikeastaan muutapa sinä nyt ei tarvi sitten irrotellakaan. No pari huohotinta tuosta päältä ja sitten se yksi sähköliiti. Sieltäpä tuli se taaempikin koppa pois. Nämähän on ihan identtiset, niissä ei ole niinku etumaisessa ja takimaisessa ei ole mitään eroa. Eli kun tilaa 2 noita tiivistettä, niin ne passaa miten päin vaan. Niitä nyt ei oikeastaan niin voi niinku väärinkään mitenkään tehdä tuota hommaa, jos ei sitten vehdä pulttia väärälle kierteelle ja tai sitten kiristä liika paljon. Tuon näköistä seutua siellä on. Ihan kohtuullisesti pääsee käsiksi. Varsinkin tämmöisessä C3, kun siinä ei ole nokkaa juuri ollenkaan, eikä puskuria eikä mitään, niin sinne yleettääkin mukavasti. Että C4 ehkä pikkusen kauempanahan se on, mutta ihan ok homma. Varsin simppeli remonttihan tämä, eihän tässä nyt ole mitään niinku ihmeellistä, että jos vaan niinku siltä näyttää, että moottori on öljyssä, niin suosittelen vaihtamaan nuo tiivisteet. Ei ole mikään Amerikan temppu. Tässäpä nyt ollaankin sitten jo loppusuoralla, että värketään tuo kansi tuonne ja pannaan kansi kiinni. Omaiset on nähnyt ja sitten ei muuta kuin kovaa ajoa ja huoletonta pitoa jatkossakin. Of our beaches clean again after yet another world-class oil spill. Semmoista sitiikan rassailua tällä kertaa. Jatkossakin tällä kanavalla varmasti rassaillaan sitiikoita, niitä on tuossa pihalla 4 kappaletta, on tämä C3 XTR, sitten on C5, Xantia löytyy ja sitten on jo kertaalleen hylätty tommonen Xara Picasso. Seuraavana varmaankin sitten ruvetaan ehkä tekemään videota tuosta C5 hydraulijousesta ja noista palloista, että siihen on tulossa vähän erikoinen pallotus.
Ei mikään vakiopallotus, vaan vähän semmonen spesiaalimpi juttu, mutta että siitä sitten seuraavissa videossa jotakin lisää. Jos sitikkajutut kiinnostaa, niin pistähän tuosta kanavatilaukseen ja läiskyttele peukonkuvia ja kelloja ja mitä siellä on. Tykkää ja jaa ja tykkää ja jaa. Eipä tässä tämän kummempia tällä kertaa.